Terve taas kolmatta kertaa. Minä olen Tiina Turunen ja esittelen teille kolmatta jaksoa Tuuvan siitostallista. Tässä jaksossa esittelemme teille siitostallit, jotka ovat kaikki tällä hetkellä Tiinenä. Täällä on kameramme, ei mahdu ikkunasta sisään, harmi. No, ihan ensiksi esittelen kaksi tyyppiä. Tässä on siis Henrikka, joka lähtee kohta ratsastamaan. Ja tässä on Vuokko ja hänen orava saimirinsa, jonka nimi on Herra Tossavainen. Täällä on kaksi kilpikonnamme. Tuossa on Tatu ja tämä on Patu. Vai olikohan se toisinpäin? No kun minä en muista. No niin, mennään tammatalliin. Sinne tämä meidän tammatallimme on aika iso. Eikä täällä ole karsinoita. Näin. Nyt ollaan tammatallissa. Tässä on ensimmäisenä meidän Saaka S, eli Tiitu, Haplingen tamma. Tässä on meidän Akhaltek tammamme, Van, eli lintu. Arabitammamme, Ace of Diamonds, eli Ace, anteeksi. Sitten, varatko vähän vaan? Ei tää ollut tarkoitus kaataa. Noin. Tässä on meidän Vuonisvarsamme, sillä ei ole vielä nimeä. Sitten on meidän Trankhenenin tamma Big Wing, eli siipi. Tuolla on noin. Tuossa on meidän, anteeksi näkyy vähän sumeasti, Hannoveri tammamme, jonka nimi on Manteli. Oikea nimi on niin pitkä, että en alkaa latelemaan. Ja tuolla meidän settistammamme, tai kaksi settistammaamme. Tuo on Kasja ja tuo on Inka. Joo. No niin. Sitten olemme nyt meidän makuuhuoneessa, joka yhdistyy tammatalliin. Tässä on sen orava saimirin Herra Tossavaisen makuupaikka, ja tuossa on se ruokakuppi. Tuolla nukkuu näyttääkseen meidän valjakkoajajamme Viivi ja sen koira Perdita. Tämä on Tanskan dokki. Tässä on yksi sänky vielä lisää. Ja täällä on megafoni, puhelimia ja tietokoneita roskis. Miksiköhän tuokin piti ilmoittaa. Yksi nuolukivi ja mukeja. Näin. Sitten mennään ulos. No niin. Tulimme nyt tähän ponikärryjen viereen. Nämä ovat siis Viivin. Ja se ajaa ainoastaan Inkalla ja Kasjalla, jotka ovat ne settistammat. Sitten tässä on Lemmikki ja hänen Hannoveritammansa Viikuna. Ne ovat menossa tuonne jonnekin kävelylle. Näin, sitten minun piti vielä esitellä se tammalaidun. Se on isompi kuin orilaidun ja torilla. Olemme nyt tammalaitumella. Pahoittelemme, ettei näy juuri mitään. Tuolla se jatkuu tuonne jonnekin. Täällä on tammojen syöntipaikka. Tuossa on vesiastia, heinää. Ja tässä sama juttu, heinää ja heinää. Mutta ei vesiastiaa. Joo. Ensi jaksossa esittelen, tai voisinhan minä esitellä ne tässäkin jaksossa. Tässä on meidän automme ja heinänpaalitekokoneemme. No niin. Täällä on meidän pieneläinlaitumemme. Täällä on falapelloja, vuohia, aasi, Pritsevalskin hevonen ja lehmä. Tai lehmiä. Joo. Tässä on niiden ruokapaikka. Tämä vuohi tässä on meidän Snowwing, eli anteeksi, en muista sen oikean nimeä, se oli Lumikki tai joku semmonen. Tuossa on Snow White, ja se oli joku
No, minä en muista senkään lempinimeä. Sitä sanottiin Snowksi tai joksikin sellaiseksi. Tässä on meidän Britsevalskin hevostammamme. Varotko vähän? Sen nimi on Mowgli. Noin. Täällä on meidän possuemakkomme Lali ja sen possu Juri. Tuo on Pikkis, meidän Falapella varsamme. Tuolla on Vuohi Karitsamme. Tuo ruskea. Tuo on... no, se oli joku teellä alkava, en muista sitä. Ja tuo on joku prinssi, tai joku semmonen prinsessa se taisi olla. Tuo on kakkonen. Se sanotaan sen oikea nimi on Pitkäkorva kakkonen. Ja tämä on Mustikki. Joo. Ja tuossa on sitten meidän Vapauden patsaamme. No ei se mikään Vapauden patsas ole. Se on meidän tallimme tunnusomainen patsas. Mutta joo. Nyt on esitelty nämä tallirykelmät on nyt esitelty siis. Ja saattaa tulla muitakin videoita. En ole ihan varma. Mutta nämä ovat nyt alustavia videoita. Toivottavasti saatte hyvän ensimaun. Hei hei ja ehkä ensi kertaan.